täällä tehtäjä Tero pelailee Monster Truck Championshipia. On kisa menossa. Jo horsa on. Ui. Vähän pomppii. Hyvin vetää. Oho, on mennyt kahden renkalla, mutta hyvin, hyvin mennyt. Pieni vaan. Jatka vaan, seuraava sieltä. Freestyle. No niin, sieltähän tuli. Tuolta kärjestä reilusti, mutta ota vaan loppuun pojot. No niin, nyt pyörii nätit. Nyt pystyt parahtamaan.
Aika lustuja kyllä oli täällä. Aika kontinuoli. No ensimmäinen räkki, onko missään muissa muuta kuin pelkkää räkkiä ekana? Ei ole. Joo, te yrittää räkkiä. En minä. Aja nyt. Saa tämän videon niin tarpeeksi pitkäksi. Niin. No, on nää yrittää. Today, Kildare in the Lone Star State is the capital of the monster truck world. Älä painele, no, kun pitää ihan, älä näpyttele sitä kaasua. Pienemmällä, pidä sinä vihreän kohdalla. Älä painele noin. Noin. Ja sitten kun se on siinä, pidät sen siinä vihreällä. No, ja sitten jarrupohja. Ja pidät sen jarrupohjassa niin kauan, että tulee nollaan. Aa, eikö voinut sanoa? Minä olen pitää... Ei. Meni yli. Ne oppii tekemällä oppii. Joo, kyllä. Voitto tuli, joo kyllä. Tärkeä se voitto. Se hioutuu se, kun ajaa. Se pitää vihreällä pitää ja sitten... Se on ensimmäinen kerta, kun mä oon taas startin. Niin, okei, okay, no niin, hyvä. Tuli jo kuudi. Hä? Tuli kuudi joo, ei tullut perfekti, mutta kuudi. Huono ajaja on, että siinä minä annan tuossa näkyy viittaa yhdessä, niin en minä tommoisia. Kato, kun meni hyvin nyt. Nyt meni hyvin. Nyt meni jo 2 sekuntia lähti. Nyt mä ajoin melkein täydellä kaarlo jo. Niin. Mut kun piti opetella rataa. Kato, ei pysty tuohon. Pakko oli vaan parahtu, mutta... Joo, osaan minä nyt ajatella. No niin, kyllä. Ei, se on... Mä sanoin, että siellä lähellä on niin paljon väliä, että... Se on vaan lähtömyyttä. Ehkä saas muutama kymmeneksi ajasta poikkea, mutta... Ei se niin paljon pitää vaikuttaa. Samaa tapaa se on, kun sehän lähti. Näin. Go to event trooper, niin kuin action. Joo. Ei ole kontin. Pitää olla varovainen. Today, Kildare in the Lone Star. Nyt on reissiä. Ei tuo mitä siitä tuo äsken. Kun et antanut kunnon ohjeita, mä haluan, että se pitää aina... Sitten kun näpäyttää, niin se on siinä. Ei kyllä pitää. Ei tiedä tarpeeksi viikon. Niin, sen no. Ojo, nyt jäit vähän. Pussiin jäit. Mä en oo kiinni saa. Sisäänkö ottaa mulla okei? Mä ne itekin tekee vielä. Varo vähän liikaa vauhtia nyt. Pakko ajaa vittu kukkapukkilla. Joo, vähän liikaa on liikaa yritystä nytten.
Nyt sen kaasun kanssa. Niin. Mä en sanoa, että kyllä ne itsekin mukaan. Joo, kaasun kanssa nyt on vähän rauhallisemmin. Joo, joo. Ei hajoamaan autta. Pystytkö hajoamaan autta? Pystytkö hajoamaan autta? En muista, oliko tässä. Ei nyt pyörii. Pois renkaista heti. Pois renkaista, se pyöräyttää sut heti. Pystyykö yytä? Kokeilepa yytä painaa. Ei kun minä opin ihan uskon. Tuo lähtö meni jo niin perseen, että sitten tuli yli yrittämistä, kun yritin ottaa kiinni, ettei okei tullut mistään mitään. No, mä en kerännyt kuskin kuin muutaman kierroksen ajalle. Ei ne mitään töni, kun sä ite ajot niitä renkaisiin. Käänny heti, kun tartissa pitää välittömästi rattivinkkuun ja mennä. Varo. Muutama kierrosta ajattelun. No niin, nyt päästä kärkeen. Tuossa kun pitää olla semmonen semisuorassa tuossa, muuten se pyörähtää siinä. Pitää puhtoa raja, puhtoa ajella, niin oppii helppoa. Ei oo häiriötä, kiitos. Hiekään tää liukasta. Hienosti päästetty kaasulta irti. Joo, se olisi muuta ollut se. Joo, niin olisi ollut. Muutenkin nämä varovat on yhtyneet. Nyt voi nähdä täällä. On näitä flippoikki. Tässä pelissä on vaikka sä sen sekunnin häviäisit, kun pääset kaasulta irti, se on parempi kuin se, kun sä häviät 10 sekuntia, että pyörähtäisit. Se on aika hyvä johto. Ja ylhäällä näkyy keltainen, mikä Tero on, niin musta on, mikä kakkosena ajaa. Niin.
Pitkä rata oli. Tää riihtailija taas. Tuolta perhana on tehnyt 2000 vittu mit käppiin. Hirmuset. Niin tuolla yhdellä kerralla ajettu loppuun. Kertoo. Ei kyllä näytä siltä, että niin... Ei, sä oot paikallaan siinä. Ei, ei. Nuorot ottaa uudestaan. Tää ei riitä, sä oot kolmantena vuotta ja... Tää sä oot todella kovat ja pyörimät. Ei tää pyörittää, tää mitä? No kun sä et... Se on autopaska. Ei ole. Joudut ottaa uudestaan, häreistä. Eikä, aja, mä kuvaan nyt, niin se, et, ei minä pysty, jatkaa, ei minä... pysty, ei pysty, niin sinä nyt... Minä voin jatkaa kuvaamista. Eikö niin, pelaat nyt. Mistä mulle käsijarru? Ajaa nyt, menee, aika kuluu jo. Joo joo, anna pyöritä. Jatkanpa se tuon kuvaamista, niin minä yritän pelata. Niin... I see Kansas City is definitely ready for some monster trucks because the stadium is literally packed. And another contestant started off. Nothing can survive under these wheels.
tää ei onnistu. Mulla on vähän epävarmuutta. No niin, otahan tieto loppuun. Ei pyöri ollenkaan, mitä mä No, ja siinä oli tämä video. Se on moro.